No niin, täältäpä sitä Iisalmesta kuikuilla ja tämän näköinen merkki on nyt siinä. Ja siinähän on Volkswagen ja semmonen tuli tosiaan hankittua. Volkswagen Golfi variantti. Ja tällaista pitäis piästellä nyt eteenpäin ja siisti aata on kaikin puoli. Ei mitään valittamista ja huolot on tehty, hyvää huoltohistoria on, jakopiat on laitettu vasta ja kaikki muut, niin ei mitään ongelmaa. Ja jokuhan se nyt sanoo, että ei golfia, kun golf se on sitä ja tätä, no kun kaikissa aatossa on omat juttunsa ja käytetty aato kun ostaa, niin se on aina niissä on omat riskinsä. Mutta ei se aata. Enkä minä aatto nyt osta sen takia mitä muut sanoo, vaan minä ostan sen aato. Semmoisen aato aina mitenkä itse haluaa. Ja näin pois. Jos miettii kuten nyt, niin kyllähän minä Mersuni puolessa voisi, niin minähän fiksali sitä 1,5 tonnilla, että kyllä niihin kaikkiin joutuu ne omat hommansa tekemään. Että ei sille maha mitään. Elokuussa on katastettu ja näin nikkesti, että se kulutusosiahan nyt joutuu sitten kuitenkin, niin olipa aato mikä tahansa, niin laittele. Ja sitten jokainen aato on yksilö, että toisessa saattaa olla enempi niitä juttuja ja toisessa ei, että pitää toivoa, että ei nyt tarvii nyt jatkuvan pajalla olla. Sillähän sitä leviää sitten kun käyttäjänä. Ainut on tuossa nyt pitää tuo. Tuosta on keskeltä palannut poltin, niin tuo hakke tuohon poltin. Tuo lähtee helposti, se vaan vetää sitten tuossa ja tuolla takana on poltin ja näin mitkästi. Joo, siellä on ylävinkkelistä. Katsomme Volkswagenia. Siisti, ihan siisti se on ja ei ole ruosteta eikä mitään missään. En tiedä kyllä tosi näissä Volkswagenissa, että ruostuuko ne ies. Mutta se on siisti pelleltä ja jotta ihan pikku ihan niinku persereijän kokoinen, että perse karvan kokoinen nuormuta. Joku saattaa olla jossa, mutta ei mitään isompi. Nyt otin polttima. Näin pikku poltin siellä on. Se on palannut tuolta keskeltä. Piheellä piti ottaa, on hyvin pikkunen. Tämä lähtee tosiaan tästä keskeltä. Tämä voi on tuossa kakkosasennossa semmoset ohjeet, minä tuota etin. Ja sitten vetää sitten piheellä irti. Ja siellä on tämmönen. Noi. Noi se vaihdettiin ja se palaas se yksi poltin nämä kaikki sitten punaisessa. Niin ei tarvii joka vipukan taakse vaihtaa. Sitten vaan laitetaan tuo takaisin. Noin nikkisti. Nyt se on homma hoidettu. Tammikuussa on sitten tosiaan muutto omakotitalua. Tuo asunto on jo irti sanottu ja lähdetään tammikuussa muutellaan pois. Se on tuohon parinkymmenen kilometrin päähän. Runnille muutettaa, saa 44 talloa. Siellä on ihan rantatonttia. Kaikki pelit ja pensselit. Keskuspelyimurit tuntuu olevan siinä talossa ja takaat ja remontoitu ja iso piha mua. Ja ihan omassa rahassa, sinne ei tule kukaan runkkari vittu hyppimään ja sun muut, niin talon puolesta näytti olevan vielä tuo pieltä ajattava nurmileikku, josta luulen nurmileikkuu videota ja vaikka minkälaista videota varmaan sitten tulloo sieltä. Ja nythän taas aato tietysti, niin on uusi aato, niin autovideota tietysti tulee enemmän ja aina touhumista, mitä nyt aaton kanssa on, niin tullaan enemmän ja näin.
Kyllähän tuo ihmiset ymmärrätte sen nyt, että kyllä tullaan vaikka mitään. Ja maanantaina alkaa tosiaan ja mulla sitten työharjoittelu. Työharjoittelu, että näillä näkymi. Vielä kun sopii tarkemmin, pitää sopia se ukon kanssa. Siinähän sen näkyy. Täällä on sitten kaikkea vittu, minä sitten nämä ilmeisesti sähkölasille nämä. Tämmösiä tällä kertaa tältä Iisalmesta. Jatketaan näillä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.